No niin, ja vasaraa käytetään nyt. Arto. Missä se tehdään? Minä sanon, missä halutaan. Se on testiä. Ai. Niitä ei kannata puhua nyt sitten. Täytyy ollakin mun hiljaa, kun se oli ollaan. Varma valmet, kesät, talvet. Täältä mä katsottu näitä on maiden vai? Austin kuorma-auto, se on ollut. Joo. Ja Artolla on työkoneet mukana, hyvä Arto. Tetorin laulua vähän. Kalle meinaa mennä tuohon tyttöjen edelle. Väliin sinne. Joo, Kallella toi musiikki. Näillä ei oo omia stereoita, niin... Osaa kyllä perustaa, mutta hyvin menee. Kallelle aplodeja! Aplodeja! Kalle meni kärkeen. Hyvä Kalle! Ajolinjan kun tuo edellinen eli Kalle. Haluan olla Kimon paikalla, mutta hän niin kiinteästi halusi tähän kisaan mukaan. Nyt se vielä veksla. Annustakaa Kimoa vähän. Mutta hyvät ystävät, sitten on Korstike. Elikkä Markun legenda täältä pesee ja tarvittaessa linkoa se pitää. Ja katsotaan, kyllä melkein pitäisi Jani Jokela kutsua vielä, että eilinen voittaja ja tämä on kerro. Ja Ottila Mauri kutsutaan Markku vielä, eli kyllä se sinne menee. On se Ottila pikku etu. 54-68. Joo, se on hyvä, että IHV. Arvoisa yleisö, nyt kuulkaa, mä tutsun kuitenkin palkintojen jakoon kello 16. Kiitoksia. Valmisti höyrykoneita ja sitten puimakoneita ja oli sillä alalla jossain määrin tunnettukin. No hehkukuulaa tässä ei sillä tavalla kuumenneta niin kuin lanssissa, mutta on tässä, kuten huomaatte, pari muuta askaretta. Nyt tuolta otetaan traktorikeulan sivulta esille tuollainen suppilo taikka kotelo, miksikä sitä sanotaankaan. On siinä varsikin ja sitten siellä päässä on tämmöinen pikkuinen nappula. No niin, tuo oli traktori kyljessä. On sitä jonkun verran tyhjennetty nyt tähän esitykseen, että se ei ole ihan täys, mutta on siellä pohjaosuus on ihan kunnossa. Ja sitten tuo vihtavuorelainen laitetaan tänne koteloon tai koppaan. Peruvaillaan koppa kiinni. Sehän menee sinne ihan sujuvasti, koska se on suunniteltu ja mitoitettu sopivaksi. Ihan tehtaalla valmiiksi saakka. Seuraava vaihe on sätkän polttajille ehkä tutumpi. Tuossa on hehkupaperia eikä tavallista sätkäpaperia, mutta tuo sormityö on hyvin samanlaista kuin sätkän kääriminen. No niin, se on nyt hyvällä holkilla ja sille on tämmönen valmis varsi tuossa.
olemassa. Se on tehtaalla tehty tuo. Ja ihan Marshall-mittojen mukaan. No niin. Siinä on nyt sitten hehkupaperi. Ja seuraavassa vaiheessa hehkupaperi sytytetään. Ja alkaako kunnolla tarpeeksi pitkällä mitalla hehkua? Jep. Ja tämä hehkupaperi pistetään nyt tuonne keulan alaosaan. Ruuvaillaan tiukasti kiinni. Sitten vielä tarkastetaan täällä tämä moottorin sisäkalujen asento. Seuraavaksi tarvitaan vasaraa. Ja siihen kelpaa joku muukin kuin Marshall-tehtaan alkuperäinen. No niin, ja vasaraa käytetään nyt. Se liihtavuorolainen reagoi niin kuin pitikin ja Marshall, Phil Marshall Series 3, 3. mallisarjan Marshalli. Se jää nyt tässä vähäksi aikaa hötköttelemään. On otettu uudelleen käyttöön tuo merkki, sillä ei ole historian kanssa. Kiitoksia Ollille ja... Kiitoksia. No niin, tuolla meni päällekkäin. Kiitoksia Olli J. Ojaselle ja ennen kaikkea tuolle Ruotsin niin Jani Jokelalle. Se oli hieno näytös. Jani ja Olli molemmat siellä paikalla tuolla matolla Olin valmistusprosessissa ihan alussa eli lehtien ystävyydestä. Ja se havatus kestää yleensä yön yli. Seuraavana päivänä käsitellään se uudelleen tai puskee pönttöä ja se on piirretty. Eli nämä kaksi laitetta on muutama yhteinen litraa ja toinen litraa aikaa. Prosessi sinänsä ei ole käyttämätön. Se antaa voille hyvää makua. Sehän on perinteinen hyvä desinfiointimenetelmä kiehuva vesi. Ja keskipakoa voimaa hyväksi. Rasva on kevyempää, sehän nousee yleensä muutaman tunnin ennen kuin se kerma nousee pinnalla, niin tässä on sitten muutamassa minuutissa pinnalla. Noin täytyy käyttää nämä väärin toisinpäin noin purkki. Ja välikammoinen on niiden paikka on kermaa. Tänään on vielä. Reo nimeä, taas amerikkalaisen nimeä, mutta alkoi erottua sitten maantielle enemmän ja enemmän. Alkoi harrastua myyntilaisuuksia. Se on taas perään lautas pyörä toisinpäin, niin sit siinä on 4 eteen. 40-luvun lopulla tuotantoon päässyt. Silloin ajoi vielä sen vanha viime, sanoisin viime. Konkia niitä tuo. Älä sielinen, kun sä oot. Ei, on lais. Älä oo laissa. Sä tiedät, ettei se siinä Better wine, you got a time. Baby, don't you be my vibe.
Ja lähtöön on aikaa sellaiset 5 minuuttia, eli kaikki traktorinaiset ja miehet valmiusasemiin. Traktorinaiset ja miehet koneet käyntiin ja saadaan sellaista hidasta, mutta arvokasta. Arvokkaasti, mutta hitaasti ajetaan. Ja on sitten ruotsalaista, suomalaista traktoria ja niin edelleen. Lähtöön aikaa 3 minuuttia. Tässä on hyvä esimerkki, mitä markkinaa traktoreiden harrastajat uhraavat aikaa ja tunteja, ja tässä on Kihlat ostetaan, sitten näitä meidän häitä viikko tanssitaan ja kuorossa näin lauletaan. Ois, jätkän oma kultaan, ois, lempesi on kultaa. Kauas on toisistaan kulkeneet, kauas on johtanut tie, orteistaan rakkaimman sulkeneet. Sitä on semmoinen teidän perinteinen tapahtuma, kaikki tiedot, että tänne pitää lähteä ja muuta. Tulkapa Pekalta ottaa ne möllöt pois, niin Pekka ei tarvitse enää viedä niitä. Minä menen sitten, joo. Kiitokset Saha-Matille. Annetaanpa Matille aplodit. Ja Matti nyt se pikkusen edehtyi liian aikaisin ottaa lakin päästä ja antaa meikin, niin sinne 1 tahti jäi tuonne, mutta onhan se syöttinä ensi kesää varten. Ja sitten täällä on paikalla Markku Laiho ja Markku...
Saadaanko tässä iltaa aikaiseksi, onko tuo pölli, niin siinä pitää olla yhteistyö. Ja vedetään loppuun asti. Joo, tosiaan. Oikea rytmi. Nämä on orkesterimiehiä selkeästi, kun tuo rytmi. Kumppanit, ketä siellä moottorisahojen vieressä ja siellä sahauskentällä olette. Täällä Lottomuseo on tuossa valkean katoksen alla ja siinä on komeasti tuo Mattilan Sepon setori. Siinä esiintyy sitten Silly Billy Beans bändi Rockapillia Setorin tahdittamana. Kahvilapalvelut ja ravintola ruokapalvelut myöskin pelaavat. Julista ruokaa sitten ensi viikolla. Siellä on muuten erilaisia mopedeja. Siellä on aina ja Oletteko te tuolla Oulaisissa marraskuussa? Pitääkö tämmönen tieto paikkaa? Sen verran vähän niin kuin onneton esitys, mutta Tuula, sä pistät kohta tuon orkesteri sinne tulee